Meniköhän tonkaan? Vaikka räpsyttää siihen malliin. Ette uskalla mennä veteen. Kyllä soittaa Valungille, missä vitus No siis jos siellä meni se E30 325, mikä pitää hirveet meteliä, niin se on ainakin yhtiin lahtelaisia. Lahtelaista on vissiin kaikki siellä. No niin, no. Sitten on E30 Touringin, en tiedä millä koneella on. Tervehdys ja heippa. Kysytään missä lahtelaiset. Ne on ihan kujalla. Molemmat tulee punaisena. Paljon oli vauhtia mutkatiellä? 80. Se on hyvä. Jäin kiinni. Tää on Poliisi TV:ssä ensi viikolla. Murjat sä mulle? Ensin vasta. Kukahan nyt? Kaveri on ihan sen näköinen, että milloin mut heitetään mun auton luo. Ei tässä ole vielä kiire.